Sä oot mun ainoa. Ei tarvita ketään muita. Mä rakastan sua silti. Mä oon heimannut sun ihan koko päivän. Mä suutelen sun rintaa. Mä suutelen sua. Hivelen sun rintoja. Miksi sä väität, että mä kirjoitan paskaa? En väitä. Sä häviit multa. Mä näen sut ja kuulen sut, mutta mä en enää tunnista sua.